Ai, tossa on se liha. Vai täällä? Täällä. Ei, tuolla on jossain, mutta saa sitä lihaa sieltä. Tuolta noin. Saa sitä lihaa sieltäkin. Tuolla on, siinähän on lihaa. Siinähän on lihaa. Siinä on lihaa. Vaikka kuinka paljon. No kai sä nyt siitä jotain lihaa löydät. No joo, vissiin hirveen. Niitä ei kannata, niissä on mausteita. Joo, niitä ei kannata. Mä tykkään, että pitää jos se, olla jos ei halua, jos se ei halua, että vatsa menee ihan kuralla. Tossahan on toiset 10. Niin, mä en tiedä, onko on se oikein. Se on hyvä, kun mä laitan tosta. Mikä? No pitää, no täältä se, tämä. Tää on se 10,90 on tämä. Kastiketta. No, se on nyt, ja nyt on se. Maito ja sitten on semmoiset kermat. Niin, no, mutta mä en tiedä missä ne kyllä on. Nämä on maito. En tiedä, missä ne on. Kyllä nyt varmaan jotain löydät. No siellä on kermat varmaan. Tuolla on noin maitohyllyt ja muut. Ja sitten on ne paperit. No ne on joo. Oletko nyt laskenut sitten, mitä ne maksaa? No. Missä sitä oli tää? No täällä on tuolla jossain eteenpäin. Siellä on kermat. Niin. Siellä on kermat. Varmasti. Toihan ne sanoi sen lehtitilaa, että jogurttia saa syödä, se tekee ton syöpää. Jani suuttu, kun mä sanoin. Mitä pitäisi mainostaa, että jogurtti on syöpää sitten, jos syöt jogurttia? Siitähän pitäisi yleinen keskustelu laittaa, koska just mä luin tuosta kahvista, niin sehän on kuulemma niin terveellistä. Moni on aina sanonut, että tee on terveellistä, mutta teehän on ihan myrkkyä kahvin verran. Siinä on kaikki kermat. Siinä on ne eteenpäin. Tuo seuraava. Ai niin, on niin siinä on kermoja. Siinä on kermoja. Tässä on ne. Siinä on. Kuohukermat on 1,60. Mutta mä en tiedä. Tuossa on 85. Joo, mutta kun se on kaksi, jos ottaa kaksi, niin se on 1,60. Jos otat yhden, niin se on 85. Tää on tarjous. Niin on, otan ne. Se on tarjous. Otan yksi siitä, sitten mä otan toisen vielä. Noin. No ne tarjouskermat. Noin. No tässä ne oli sitten. Noin. Mitäs meillä nyt on siellä sitten? Sitten on vielä nyt on. Täällä on ne laskiaispullat ja muu. Perunat, komfortit ja ne WC-paperit. Ja sitten, no teille on nyt jo se hyvä otettu. Ne. No joo, se on joo, ne on, mutta niitä ei enempää ei tarvita. Nyt pitää katsoa vaan, että missä oli ne, mitä se tarvitsee. Paperit ja muut. Mä voin mennä katsomaan. Siinä on tota noin. Niin se on kumpikin. Mutta se... Joo, mä katson täältä. Se on varmaan täällä jostain. Ai, 12,50. WC-paperi. Lampi. 24 rullaa. Talouspaperi. WC-paperi. 24 rullaa. Tää on 24 rullaa, joo. Lampi. Missä on sitten tämä talouspaperi? 8 rullaa tämä vai? Joo. Joo. Joo, täällä. On. No, ne on ne. On. Ne mä luin, että ne on ne. 40 rullaa ja 8 rullaa. Ne on ne.
Onko tää... Lampi, on? Lampi ja lampi. Siellä luki 12.50. Joo, ja onko... Siinä on 8 rullaa ja tuossa, joo, joo. Nyt pitäisi ne 2 komporttia, ne on yhdessä. Ne on varmaan sitten... No itse asiassa muuten täällä. Ne on muuten täällä, mutta mä en tiedä. No, tässä on näitä, mutta en mä tiedä mitä se piti olla. 199. Siitä sä saat valita nyt niitä. On komporttia. Niin. Se on se paras, joo, mutta kato nyt sitten niitä on. Mitä se nyt on? Siinä justiin, siinä on komporttia, niin. Intenseisi se on. On, on, se on komporttia. Tässä. Ja toi on komporttia. No joo, mutta se on se laventti.